No niin, tervehdys vaan kaikille. Jeesus on tietotuus ja elämä ja taivasten valtakunta on tullut lähelle. Tämän kertaisen videon nimi on vihdoinkin tarpeeksi kaukana. Lähdetään katsomaan, että mistä moinen nimi? Tämän kertainen video on loistava esimerkki siitä, että kuinka voimakkaan indoktrinaation uhreja me ihmiset ollaan. Joo, olen aikaisemmissa videoissa puhunut sitä, että meillä ei ole aitoja valokuvia meidän maailmasta, maapallosta. Ja tässä nyt on NASAn virallisia kuvia, maapallokuvia. Ja jos te vertaatte vuoden 2012 kuvaa, esimerkiksi vuoden 2007 tai 1997 tai vuoden 2002 kuvaan, niin vaikka itse pallot on kaikissa samankokoisia, niin Pohjois-Amerikan koko on tässä vuoden 2012 kuvassa lähes puolet isompi kuin näissä kolmessa muussa äsken mainitsemassani kuvassa. Ja voitaisiin ensin mennä Nasan omille sivuille, josta olen ottanut tämmöisen jutun, jossa on henkilö Robert Simon, joka Työkseen tekee näitä kuvia maapallosta Nasalle. Mä oon tänne suomentanut muutamia juttuja. Eli tää on tosiaan nasa.government. NASA on hallituksen alaisuudessa. Ja tämä on nyt suoraan Nasan sivuilta. Robert Simon, eli alias Herra Sininen Marmori kuula. Simonilta kysytään täällä, että mitä teet ja mikä on mielenkiintoisinta roolissasi täällä Kaddardissa? Kuinka autat Kaddardin tehtävää? Ja hän vastaa näin. Minun tehtäväni on tehdä kuvia saamastani datasta. Muutan datan kuviksi. Eli Nämä meille näytetyt maapallokuvat ei tosiaan ole mitään valokuvia. Ne on Photoshopin avulla tehtyjä ja Simmonin mukaan hän tekee niitä saamastaan datasta. No, tämä on ihmeellistä tämä data, kun mikäli hän tekee näitä kuvia saamastaan datasta, niin <laughs> ei tämä data voi kovin tarkkaa olla, kun tosiaan mantereiden koot vaihtelee noin radikaalisti Lopputuloksi. Me voitaisiin nyt käydä kuuntelemassa vähän, että mitä Robert Simon itse sanoo näiden kuvien tekemisestä. Where it was low, I colored it dark blue because they're low mostly in mid-oceans. And then where it's a little bit higher, it was like a little bit brighter green. Then I the clouds back in. There's a small problem with it because there's a very slight gap in between each orbit. So some of those are painted on. It is photoshopped, but it's it's has to be. Then? It is photoshopped, but it's it's has to be. Then? There was It is photoshopped, but it's it's has to be. Then? There was another layer to sort of simulate the atmosphere. And then there's this little bright spot. It's called the specular highlight. So it's the reflection of sunlight off of water. Those are the pieces, but you can't just slap them all together. It just didn't look realistic it looks kind of flat or the clouds are sort of to see through so I just take command z a lot there's artistry to creating the world what I imagine it to be um, unfortunately I'm not an astronaut I've never been to space it is photoshopped but it's it's has to be eli sanoi hän ei ole astronauti, hän ei ole koskaan avaruudessa kuvista, maapallokuvista sellaisia, jollaisiksi hän kuvittelee meidän maailmamme. Erässä toisessa haastattelussa hän toteaa, että hän tekee näistä kuvista sellaisia, että ne vastaavat ihmisten odotuksia. Ja hän sanoo, että hänellä on käytössään useita eri Nasan instrumentteja, joista hän ottaa tätä dataa. Ja ei voi kuin ihmetellä, että miten tämä data voi olla sitten näin ristiriitasta, että mantereiden koot kasvaa ja pienenee näin radikaalisti. Ja se, että me ei päästäisi tarpeeksi pitkälle, jotta me saataisiin aito valokuva meidän maailmasta kokonaisuudessaan, niin on kyllä hirvittävässä ristiriidassa taas Nasan muiden valheiden kanssa. Väittämän mukaan Marsissa on tälläkin hetkellä tämmöinen roveri tutkimassa Marsin pintaa. Ja etäisyys Marsiin on väittämän mukaan 56 miljoonaa kilometriä Viiva 400 miljoonaa kilometriä eli Marsin etäisyys maahan nähden vaihtelee todella huomattavasti näiden väitteiden mukaan ja ei voi kun ihmetellä, että miksei tässä roverissa sitten ole semmoisia vehkeitä, että se voisi kuvata meille meidän maailma eikö tää Roveri matkallaan marssiin ja ne laitteet, jotka sen vei marssiin, niin eikö nekään voineet ottaa meille aitoja valokuvia meidän maailmasta? Mutta nyt on vihdoin ja viimein, tai tämä on itse asiassa vanha, vanha kuva. Mutta itse näen vihdoin ja viimein kuvan, jossa on sitten väittämän mukaan päästy tarpeeksi pitkälle ja saatu kokonainen kuva meidän maapallosta. Tämä on Ylen sivuilta otettu tämä kyseinen juttu. Tämä on Yle Tiede-osastolta ja mikä, <laughs> mikä surkuhupa saani niin tämän alaotsikko on vihdoinkin jotain järkeä. Ja Yle antaa meille valokuvan, jossa väittämän mukaan näkyy Voijakker 1. 14. helmikuulta 1990 ottama kuva maapallosta. Tämän jutun on kirjoittanut Jari Mäkinen ja täällä lukee näin. Varoitus. Tämä kuva saattaa järkyttää. Tämä maailmankuvaasi. No mä todellakin toivon, että tämä kuva saa edes yhden ihmisen heräämään. Ja että tämä oikeasti järkyttää edes yhden ihmisen maailmankuvaa. Olisi upeaa, että edes joku tajuis, että... tajuis, että millaista indoktrinaatiota tämä kuva ja tämä juttu kokonaisuudessaan on. Mimmosta palturia tämäkin juttu kokonaisuudessa kuvineen päivineen on? Katsotaan vähän tätä Ylen jutussa olevaa kuvaa. Ja ei, tässä ei ole sininen taivas ja siellä taivaalla lentokoneen jättämiä vanoja. Ei Ylen mukaan. Vaan tässä se nyt vihdoin ja viimein on meidän maailma kokonaisuudessa aidossa oikeassa valokuvassa. Katsotaas mitä ylenjutussa sanotaan. Tasan 30 vuotta sitten Nasan Voyager 1 avaruusluotain suuntasi kameransa kohti Maapalloa ja otti erään avaruuslentojen historian tärkeimmistä valokuvista. Äkkiseltään katsottuna kuvassa ei ole juuri muuta kuin mustaa ja auringon häikäisystä johtuvaa vaaleaa sumua. Mä en ymmärrä tämmöistä väitettä, mä en itse tuossa valokuvassa näe tätä, että siinä olisi mukamas muuta kuin mustaa ja auringon häikäisystä johtavaa vaaleaa sumua. Tämä väiti on mun mielestä yhtä hullu kuin, että mä väittäisin, että vaikka tässä kuvassa näyttää olevan kissa, niin siinä on oikeasti koira. Mutta näin, näin tämä jutun kirjoittaja tähän tosiaan on kirjoittanut, että vaikka siinä kuvassa ei ole juuri muuta kuin mustaa ja auringon häikäisystä johtuvaa vaaleaa sumua. Mutta kun kuvaa katsoo tarkasti, on siellä pieni valopiste. Se on maapallo. Me kaikki, jotka olimme hengissä tuolloin 14. helmikuuta 1990, olemme päässeet mukaan tähän ryhmäkuvaan. Eli tarpeeksi tuota kuvaa suurentaa, niin sieltä löytää itsensäkin kyllä jostain. Joo, lähdin katsomaan vähän, että minkälainen härpäke voijaker yksi väittämän mukaan sitten on. Ja yllätys, yllätys. Taas kun avaruuteen liittyvistä asioista on kyse, niin vastaan tulee vain piiroksia ja taiteilijoiden näkemyksiä. Katsotaan, mitä Voyager 1 väitetään. Voyager 1 avaruusluotain on miehittämätön aurinkokunnan ulkoplaneettoja ja tähtien välistä avaruutta tutkimaan 5. syyskuuta 1977 lähetetty luotain, joka on vielä tällä hetkellä toimintakuntoinen ja toiminee neljännenkin vuosikymmenensä loppuun. Se on maasta kauimpana sijaitseva ihmisen tekemä laite. Ja tämän näköisellä hullulla härpäkkeellä väitetään olevan vauhtia enimmäisnopeus 62 140 kilometriä tunnissa. Eli 207 kertaa nopeammin kuin Formula 1. Kuinka ihmeessä tämmöiset rakenteet kestää mukamas tuommoisia nopeuksia? No, on jo aikaisemmin todennut sen, että avaruudessa tuntuu kaikki olevan mahdollista. Sitten täällä sanotaan, että tämän laitteen hinta on 250 miljoonaa US dollaria. Tässä on nyt valokuva, jossa on 250 miljoonaa US dollaria. Hirvittävä määrä rahaa. Eli, eli eli melkoinen määrä rahaa on taas varastettu. USA:n veronmaksajilta. Ja palkinnoksi he saavat tämmöisiä piiroksia ja tämmöisiä höpö, höpö juttuja sitten tiedelehtiinsä. Ja Voyager 1 valmistaja on todella mielenkiintoinen Jet Propulsion Laboratory. Tulen tekemään kyseisestä firmasta videon tässä lähiaikoina. Yksi sen perustaja jäsenistä oli Jack Parsons, joka kuului Alastair Crowlin perustaman telemauskonnon kannattajiin. Ja mä itse sain just eilen postissa Crowlin kirjoittaman kirjan, lainkirjan, kirjan, tai tässä kirjassa on lainkirja ja muita Crowlin kirjoituksia. Ja, ja, ja tämä Tämäkin kirja ja sen sisältö selittää kyllä paljon sitä, että minkä takia meille valehdellaan näistä jutuista ja minkä takia tämä maailma on niin pähkähullu paikka. Aivan mielipuolisia kirjoituksia ja, ja, ja tämän lain kirjan on Crowleylle väittämän mukaan henkiolento sanellut. 1900-luvun alussa, muistaakseni Egyptissä. Ja, ja, ja. Tuli vain todella surulliseksi, kun eilen lueskelin sitä crowling kirjaa. Todella, todella harhaan johdettu henkilö ja ikävä kyllä tänäkin päivänä erittäin arvostettu useissa piireissä, vaikutusvaltaisissa piireissä. Jatketaan Ylen juttua eteenpäin. Katsotaan, mitä muuta täällä valehdellaan meille. Pieni sininen piste. Kun Voyager 1 otti otsikossa olevan legendaarisen kuvan maapallosta 30 vuotta sitten, oli se kuuden ja puolen miljardin kilometrin päässä meistä. Ihmiset lukee näitä juttuja Kyseenalaistamatta ja käyttämättä kriittistä ajattelukykyä. Mikäli joku ymmärtäisi, että kuinka hirvittävä etäisyys 6,5 miljardia kilometriä on, ja mikäli kyseinen henkilö tajuaa yhtään, että miten perspektiivi ja katoamispiste toimii, niin tajuaisi, että oli sulla mimoset laitteet tahansa, niin sä et näe kuuden ja puolen miljardin kilometrin pää. Jatketaan juttua eteenpäin. Se oli Neptunuksen rataakin kauempana, siis käytännössä kauempana kuin mikään planeetta kiertää aurinkoa. Saturnuksen ohiluotain ohjattiin siten, että rengasplaneetta vempautti luotaimen rataa sen verran vinoon, että se alkoi etääntyä plate planeettojen ratatasosta. Joo, nämä rengasplaneetat on kyllä oivia apuvälineitä, kun ne vempauttelee näitä luotaimien ratoja halutuiksi. Kun kuva otettiin, oli se 32 asteen ratatason yläpuolella. Sieltä se pääsi katsomaan Aitio-paikalta kohti koko Aurinkokuntaa. Niinpä luotain ohjelmoitiin ottamaan tarkasti suunnitellun suunnitelman mukaan 60 mahdollisimman tarkkaa kuvaa, joissa näkyisi seitsemän planeettaa. Kenties olennaisinta kuvissa on kuitenkin tyhjä tila planeettojen välissä. Joo, mitäs niistä planeetoista kyllä? Oleellisempaa on tämä. Tyhjä tila täällä välissä. Tämmöisiä mielettömiä todistusaineistoja siitä, että aurinkokeskinen maailmankuva on paikkansa pitävä. Ja silti tänä päivänä miljoonat ihmiset kyseenalaistaa tämän koko aurinkokeskisen maailman mallin. Tässä se on, legendaarinen aurinkokunnan ryhmäkuva. Anteeksi aurinkokunnan ryhmäkuva, joka on koottu 60 pienestä kuvasta. Idean kuvan ottamisesta sai tähtitieteilijä ja Voyager-tutkimusryhmän jäsen Karl Sagan, herra biljoonia biljoonia kilometrejä ja biljoonia biljoonia vuosia, joka halusi näyttää Kuvalla kuinka pieni, hauras, sininen planeettamme on avaruudessa. Kun nämä viimeiset kuvat oli otettu, pojakeryksi kytki kameransa pois päältä. <coughs> siellä kaukana, kun ei enää olisi ollut mitään kuvattavaa. Ei tietenkään, siellä on pelkkää tyhjää. Eikä sitä ole tulossakaan. Voi, kun on pelkkää tyhjää, siellä ei enää mitään kuvattavaa, niin voi kytkeä kameran pois pää laitteesta, joka on maksanut 250 miljoonaa USA dollaria. Eikä sitä ole tulossakaan, sillä vaikka sähköä riittäisi loputtomiin, no totta kai riittäisi loputtomiin, luonnollisesti. Ei kumpikaan Voyager tulisi todennäköisesti kohtaamaan matkallaan koskaan mitään. Ne eivät ole matkalla kohti mitään tiettyjä kohteita, mutta tulevat ohittamaan kohtalaisin läheltä tähtiä. Kakkonen ohittaa noin 40 000 vuoden kuluttua Andromedan tähdistössä nyt olevan Ros 248 tähden hieman yli puolentoista valovuoden etäisyydeltä ja ykkönen pienen tällä hetkellä pienen karhun tähdistössä olevan punaisen kääpiötähden nimeltä AC plus 79938888. Tai sitten joku alieneiden tähtien välisessä avaruudessa kulkeva alus huomaa luotaimet ja tutkiskelee niitä tarkemmin. Kummassakin luotaimessa on mukana kullasta tehty levy, jossa on ääniä maapallosta ja yksinkertaistettuna kuva siitä, mistä luotaimet ovat kotoisin ja kuka ne on lähettänyt. Kartta osoittaa auringon paikan avaruudessa, Kuva aurinkokunnasta, maapallon sijainnin siinä ja tietoa meistä. Mukana on myös pieni ääniläyte suomen kielestä. Pakkohan siellä olla vähän härmän kieltä, eihän ne alienit muuten ymmärrä, että mistä on kysymys. Joo, ei ole mitään alieneitä. Alieneidet on riiva- ja henkien äh, Ja tässä se sitten on. Kuva Voyager luotaimiin kiinnitetystä äänilevystä nimeltään Maapallon ääniä. The Sounds of Earth. Voi että. Oikein kulta levy päässyt matkalle mukaan. Sitten tulee mielenkiintoinen ja hauska lisäys, joka täällä lopun toteamuksen mukaan on lisätty perjantaina 14. helmikuuta illalla. Ja jutusta päätellen ja kirjoitusvirheistä päätellen tämä loppuosuus on lisätty saunan jälkeen muutaman saunaoluen oluen ottamisen jälkeen. Tässä lopussa sanotaan, että juttu juttussa, ei siis jutussa, vaan juttussa, olleita typoja on korjattu ja lopun huomio lisätty perjantaina 14. helmikuuta illalla. Ja mitä ilmeisemmin tosiaan saunan jälkeen. PS. Äänilevystä tulee mieleen se, että aikanaan maapallon ollessa nuori oli se todennäköisesti hieman tuollainen kellertävän ohtoinen pallo. Niin sanotun Arkeisen aionin aikana, noin neljä miljardia vuotta sitten, maan ilmakehässä oli todennäköisesti metaania, samaan tapaan kuin Saturnuksen titankuussa on nyt. Se todennäköisesti muodosti tuolloin kellertävää usvaa, joka sai planeettamme näyttämään kellertävän oranssilta ulkopuolelta katsottuna. Eli ei tämä suinkaan aina ole ollut sininen marmorikuula, vaan... Vaan vaan. Aikaisemmin ollaan oltu kellertävän, kellertävän oransseja. Aha. Mutta joo. Mennään vielä katsomaan uudestaan tätä uskomattoman upeaa kuvaa, jossa siis väittämän mukaan näkyy maapallomme. Ja väittämään mukaan tässä kuvassa pitäisi näkyä melkein pelkästään mustaa ja sitten auringon häikesystä johtuvaa vaaleaa usvaa. Tämä juttu on kokonaisuudessaan kuvineen päivineen niin mielipuolinen ja nämä väitteet on niin hulluja, että pidän kyllä ihmeenä. Sen pidän ihmeenä, ellei joku jossakin osaa kyseenalaistaa tätä juttua. Mä näytin ihan kokeilumielessä tätä kuvaa lapsilleni ja kysyin, että mitä te näette kuvassa. Molemmat pienet lapset sanoi, että sinisen taivaan. Ja toinen sanoi, että sininen taivas, jossa on lentokoneen jättämä juo. Ylen toimittaja väittää, että tässä kuvassa näkyy lähes pelkkää mustaa. Ja niin kuin aikaisemmin totesin, niin mun mielestä on sama kuin että mä näyttäisin kuvaa rotasta ja sanoisin, että vaikka siinä vaikuttaa olevan kissa, niin siinä on oikeasti koira. Mutta katsotaan tätä upeaa, upeaa hengityksen salpauttavaa kuvaa vähän tarkemmin. Suurennetaan tätä kuvaa pikkasen ja Katsotaan, että miltä se meidän maapallo näyttää. Vau! Wow. Meillä on näin mahtavat todisteet siitä, että tuo aurinkokeskinen maailmanmalli on paikkansa pitävä. Niin, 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 kuinka kukaan voi enää kyseenalaistaa? Sanoo se Jumalan pyhä sana mitä tahansa, niin hulluahan tämmöisiä todisteita on kyseenalaista, eikö niin? Kyllä on indoktrinaatio oikeasti ollut vahvaa ja toimivaa, mikäli ihmiset ei tämmöisiä juttuja osaa kyseenalaista. Nämä todisteet meidän maapallosta on tämmöisiä, koska me ei asuta oikeasti pallossa. Ei pallossa voisi oikeasti asua. Me kaikki ollaan samoin päin. Kaikille se ylöspäin on samaan suuntaan. Ja meidän maailma ei ole. Syntynyt alkuräjähdyksestä. Meidän maailma ei ole syntynyt niin, että sattuman seurauksena ei mikään päätti mukamas äkisti ja rajusti laajentua. Räjähti sen seurauksena ja, ja sen räjähdyksen seurauksena mukamas kaikki syntyi. Mä toivon, että edes joku alkaa ajattelemaan tätäkin väitettä vähän tarkemmin. Ja tajua, että kuinka mielipuolinen väite se on. Mikäli te haluatte oikeasti tietää, että miten meidän maailma ja kaikki siellä oleva on saanut alkunsa, niin lukekaa Jumalan pyhää sana raamattua. Mä en suosittele mitään uskontoa kenellekään, mutta olen raamattua tutkimalla itse huomannut sen, että raamattu on totuus. Ja se on meidän luojan, Jumala Jahven henkeyttämä. Se on kirjoitettu ihmiskäsien avulla, mutta Jumalan hengen välityksellä. Ja sitä kautta se on kirja Jumala. Siellä on totuus meidän historiasta, siellä on totuus meidän tulevaisuudesta. Ja siellä on upeat, mahtavat ohjeet ihmiskunnalle. Kuinka meidän tulisi elää tässä paholaisen hallitsemassa maailmassa, jossa meille valehdellaan lähes kaikesta. Katsotaan, mitä Jumalan pyhässä sanassa sanotaan maailman luomisesta. Ja katsotaan täältä myös syy siihen, että minkä takia kaikki noi avaruusjuttujen kuvitukset on aina taiteilijoiden näkemyksiä. Luomiskertomus löytyy heti raamatun alusta. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 1 ja jakeesta 1 eteenpäin. Alussa loi Jumala taivaan ja maan ja maa oli autio ja tyhjä, ja pimeys oli syvyyden päällä, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Ja Jumala sanoi, tulkoon valkeus, ja valkeus tuli. Ja Jumala näki, että valkeus oli hyvä, ja Jumala erotti valkeuden pimeydestä. Ja Jumala kutsui valkeuden päiväksi, ja pimeyden hän kutsui yöksi. Ja tuli ehtoo, ja tuli aamu, Ensimmäinen päivä. Ja Jumala sanoi: Tulkoon taivaan vahvuus vetten välille erottamaan vedet vesistä. Ja 9.2. käännöksessä tämä taivaan vahvuus on käännetty kaartuvaksi kanneksi. Eli puhutaan taivaan kannesta, joka erottaa taivaan kannen yläpuolella olevat vedet taivaan kannen alapuolella olevista vesistä. Ja tämä taivaan vahvuus, eli kaartuva kansi, on englanninkielisessä King Jamesin raamatussa firmament. Ja firmament ja taivaan vahvuus ja kaartuva kansi on käännetty hebreankielisistä alkuteksteistä sanasta rakia. Ja kaikki heprian kielen sanakirjat antaa tälle ragia-sanalle samat merkitykset. Mä olen itse käynyt tämän katsomassa useasta useasta eri sanakirjasta ja kaikissa niissä on tämä merkitys sama. Eli merkityksissä sanotaan laajennettu pinta suluissa kiinteä. Laajuus. Taivaan kansi, 1a, laajuus, sitten suluissa litteä tueltaan kautta alustaltaan. Mikä sen kiinteän taivaan kannen alusta kautta ö, tuki on? Mistä se lähtee ylöspäin? No meidän maailma. Merkityksessä sanotaan lisäksi 1b, taivaan kansi, öö, taivaan holvi, joka kannattaa ne kannen yläpuolella olevat vedet. Ja lisäksi jokaisessa hebrean kielen sanakirjassa on tämä kohta 1b1, jonka mukaan raamatun kirjoittaneet hebrealaiset pitivät taivaan kantta öö, lujana ja kiinteänä ja ajattelivat sen kannattelevan siellä taivaankannen yläpuolella olevia vesiä. Ja tässä on totuus. Ei tämä ole mitään runollista proosaa, joka ei tarkoita mitään, vaan tämä on totta. Meidän päiden päällä on tämmöinen kiinteä taivaan kansi. Mikäli ette ole raamatusta luomiskertomusta lukeneet, niin suosittelen, että käytte lukemassa sen kokonaan. Tällaisessa maailmassa me eletään. Kaikkien päät osoittaa samaan suuntaan. Se ylöspäin on kaikille sama suunta. Kukaan ei asu meihin nähden Ylösalaisin, meihin nähden, päät alaspäin. Ja se Jumalan valtaistuin on siellä kiinteän taivaan kannen yläpuolella. Jumala on todella lähellä meitä ja, ja, ja tarkkailee todella läheltä meidän toimia ja tekemisiä täällä. Maailmassa. Tässä on nyt sitten vähän kuvia näistä mukamas avaruusrakettien laukaisuista ja katsokaa kuinka nopeasti nämä raketit aina muuttaa suuntansa niin, että ne ei mene ylöspäin, vaan ne kääntyy tälleen todella nopeasti. Ensin vaakatason ja sitten alaspäin. Ja tähän sanotaan syyksi se, että ne äö, roke, <kille> raketit, menee englantia ja suomi sekasin, anteeksi, raketit hakee mukamas vauhtia itselleen tuolta kiertoradalta, jotta ne sitten pääsee maan vetovoimasta ulos sinne avaruuteen. Ja väittämän mukaanhan tämä kiertorata menee tälleen maan maailman kaarevuutta seuraten. Katsokaa näitä kuvia. Mikä näissä kuvissa mättää? Eli tuon raketin radan pitäisi olla horisontin mukaan. Sen pitäisi olla maan kaarevuuden kanssa saman suuntaan. Kyllä meidän maailma aika pieni, pieni pallo on, mikäli, mikäli nämä raketit on tosiaan kiertoradalla hakemassa vauhtia. Jotta ne pääsee ulos maan vetovoimasta ja pääsee sinne ulkoavaruuteen. Kyllä täytyy olla paksut suomut silmillä, mikäli ei näe, että tässä ei ole nyt ihan kaikki kohdallaan. Internetistä löytyy yöllä kuvattuja videoita, joista näkyy, kuinka tämmöinen raketti laskeutuu mereen. Rakettien kyydissä ei ole koskaan mitään eikä ketään. Ne aina laukaistaan meren rannalta ja sinne merelle päin ja mereen ne laskeutuu. Se voi olla, että Permuudan kolmiokin on. on. keksitty vain sen takia, että, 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 ihmiset ei eksyisi alueelle, jonne, jossa he saattasivat nähdä asioita, joita heidän ei tulisi nähdä. Mikäli et huomaa, että mikä näissä kuvissa on ongelmana, niin onnittelut oot kyllä vahvan indoktrinaation alla. Paholainen on onnistunut sokaisemaan sinut näillä valheilla. Seuraako tämä raketin rata tässä maailman Mikäli te niin uskotte, niin te uskotte elävänne todella, todella pienessä pallossa. Mutta joo, ei tällä kertaa muuta. Toivotetaan kaikille rauhaa, rakkautta ja Jumala Jahven siunausta. Ja kuunnellaan tähän loppuun, että kuinka Kuinka meidän tulisi elää tässä hullussa hullussa paholaisen johtamassa maailmassa? Millaiset ohjeet Jumala on meille pyhän sanaansa jättänyt? Ne ohjeet löytyy Efesolaiskirjeestä ja sieltä löytyy se Jumalan koko sotaasu. Mikäli olet huomannut, että meille valehdellaan melkeinpä kaikesta ja Tiedät, että kuinka mielipuolinen ja kahjopaikka tämä meidän maailma on, niin suosittelen, että rukoilet, rukoilet Jumalalta sitä, että hän avaisi tämän koko sotaasun merkityksen sulle ja pystysit elämään niiden ohjeiden mukaan, jotka tästä kohta nähtävästä pätkästä löytyy. Tulen tässä lähiaikoina tekemään mitä ilmeisemmin videon tuosta satanisti Aleister Crowlin kirjasta ja lisäksi sitä Jet Propulsion laboratorista, joka siis Nasalle näitä raketteja ja muita avaruushärpäkkeitä valmistuu. Toivotetaan nyt kaikille mukavaa päivää ja päivän jatkoa ja rauhaa, rakkautta ja Jumalan siunausta. Hei. Pukekaa yllenne Jumalan koko sotaasu, voidakseni kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päälle Jumalan koko sotaasu, ne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettua ne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankelimille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypäri ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella, rukoili joka aika hengessä, ja sitä varten valvoen kaikessa kestävyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Mieletön se, joka ajattelee, ei Jumalaa ole. Turmeltuneita ovat ne, jotka näin ajattelevat. Kukaan heistä ei tee hyvää.